Tämä on tavallaan jatkoa Haapamäen höyryveturimuseoa esitteleville videoille. Tässä videossa näytän Haapamäen ratapihaa ja vanhaa rautatiekalustoa. Tämä on raskas pikajunaveturi HR1, eli tuttavallisemmin Ukko-Pekka. Se oli Suomen rautateiden voimakkain henkilöliikenteen höyryveturi. Tyyppiä rakennettiin kaiken kaikkiaan 22 kappaletta Lokomon ja Tampellan konepajoilla vuosina 1937–1957. Tämän veturin on valmistanut Tampella 1955. Veturin suurin sallittu nopeus on 110 kilometriä tunnissa, veturin massa on 93 tonnia, mutta työkunnossa sen kokonaismassaa kasvattavat tämän lisäksi noin 63 tonnia vettä ja hiiltä. VR3 eli Kukko on suomalainen järjestelyhöyryveturi. Ensimmäinen VR3 tilattiin vuonna 1924. Sen valmisti Hanomag Saksassa ja se sai numeron 752. Loput 4 valmisti Tampella Oy Tampereella. Veturit olivat käytössä aivan höyrykauden loppuun eli vuoteen 1975 asti. Prototyyppikappale 752 sijoitettiin Kuopion asemalle muistomerkiksi. Veturi numero 753 on täällä Haapamäellä ja numero 755 Hyvinkään konepajalla. 2 huonokuntoisimmaksi päässyttä romutettiin 1970-luvulla. VR5 oli lempinimeltään Kalkkuna. VR5-veturit olivat liikenteessä aina vuoteen 1972 asti, jolloin ne poistettiin. Yksi veturi numero 1422 on säilynyt Haapamäen veturipuistossa. TK3, lempinimeltään Pikkujumbo, on tyypiltään kevyt tavarajunaveturi. Vetureita rakennettiin kaikkiaan 161 kappaletta vuosina 27–53. TK3 oli valmistusmäärältään suurin höyryveturisarja Suomessa. TK3-vetureita oli käytössä tavarajunissa höyryveturiliikenteen päättymiseen saakka vuoteen 1975. Osa vetureista jouduttiin luovuttamaan Neuvostoliitolle talvisodan jälkeen. Tämän veturin 1140 on valmistanut Tampella vuonna 1947. HV3, lempinimeltään Heikki, oli väliraskas henkilöjunien höyryveturi. HV3-vetureita valmistettiin kaikkiaan 24 kappaletta. Osan vetureista valmisti suomalainen Tampella ja Lokomo, osan saksalainen konepaja. Tämän veturin on valmistanut Lokomo noin 1940.
HV4 eli Pikku-Heikki oli henkilö- ja pikajunaveturi. Tampella ja Lokoma valmistivat vetureita 28 kappaletta vuosina 12–33. HV4-veturit hylättiin vuoteen 1965 mennessä. DM9 eli Porkkana tai Kiitojuna oli Valmet lentokonetehtaan vuosina 1965–1966 valmistama kolmivaunuinen dieselmoottorijuna.